Hyvät ystävät, tervetuloa Berliinin ilmailu- ja avaruusnäyttelyyn ILA-messuille. Olen viime aikoina tehnyt hyvin vähän videoita, kun on ollut sen verran vähän aikaa. Materiaalia on useampaankin videoon jo olemassa. Hyvin kiinnostavia videoita on tulossa, kunhan ehdin ne editoimaan. Mutta teen täältä ILAsta muutamia videoita aika nopeasti. Silleen, että oikeastaan kuvaan ja selitän, mitä oikein tapahtuu. Ja tässä ensimmäisessä videossa katsotaan, mitä tässä maanäyttelyssä on, eli millaisia lentokoneita on tässä platalla, joihin toisiin voi päästä sisälle, toisiin ei voi päästä sisälle. Niin katsotaan, mitä tässä on, mutta ennen kuin lähdetään kiertämään ensin tuolla puolella ja sitten tällä puolella tästä katsottuna, niin muutama sana. Tämä Berliinin ilmailunäyttely ILA on perinteisesti ollut enempi yleisilmailu- ja siviili-ilmailupuolinen ja jonkin verran sotilasilmailuakin verrattuna esimerkiksi Farnborough, eli Briteissä olevaan ilmailunäyttelyyn, joka on tänä vuonna myöhemmin kesällä, niin siellä on hyvin paljon enempi sotilaskoneita, etenkin nyt näinä aikoina, kun sotilastoimet ovat valitettavasti varsin tärkeitä ja ajankohtaisia. Toinen iso näyttely tai kolmas iso näyttely on Pariisi, Le Bourget, jota ei tänä vuonna järjestetä. Farnborough ja Pariisi, ne vuorottelevat keskenään. Ja tämä ILA on myös joka toinen vuosi. Ja tämä nyt on ensimmäinen kunnon näyttely koronapandemian jälkeen. Vuonna 2020 piti olla yksi, mutta se peruttiin. Sen jälkeen oli sellainen vajaa versio ja nyt on taas sitten ILA vuorossa. Ja täällä on valitettavasti varsin vähän tätä liikennekonepuolta tällä hetkellä. Siellä takana näkyy yksi A380, jonka Emirates-lentoyhtiö on tuonut tänne esille. Sitten on muutama Airbus siellä takana. Ja sitten tässä melkein suurin osa tätä näyttelyä on sotilasilmailua. Mutta aloitetaan tuolta siviilikoneiden puolelta tämä pieni kiertokäynti. Tervetuloa mukaan. Tässä heti ensimmäisenä on tosiaan tämä Airbus A380, kaksikerroksinen superjumbo, joita ei enää valmisteta. Emirates on konetyypin suurin käyttäjä. Heillä on muistaakseni 130 tällaista konetta käytössään ja he lentävät Dubaista näillä joka puolelle maapalloa. Airbus ajatteli ja haaveili, että tästä voitaisiin tehdä uusi versio. Eli 2018 lentoyhtiöt olivat silloin toivoneet tästä uudelleen moottoroitua versiota, eli moottorit vaihdettaisiin uusiin, nykyaikaisempiin, vähemmän kuluttaviin versioihin. Mutta Airbusille silloin, kun he olivat tekemässä tätä 350 konetta kovaa vauhtia, niin ei ollut oikein rahkeita ja uskallusta lähteä tekemään tästä niin radikaalisti uutta versioita, joten he päätyivät tekemään siitä ainoastaan pienillä aerodynaamisilla ja sisustuksellisilla muutoksilla tehdyn version, joka olisi ollut A380 plus vai mikä se oikein oli. Siinä olisi muun muassa siivenpäihin laitettu erilaiset mingletit ja niin edespäin. Ja tuolloin silloin 2018 Pariisin ilmailunäyttelyssä Airbus tosiaan tätä lanseerasi kovasti ja sen takia koekone oli tuotu sinne näytteille, mutta lopulta tätä konetta ei tehty, sillä ei ollut niin paljon kiinnostusta. Kaikki tai useat olisivat halunneet uudelleen moottoroidun version kyllä, mutta ei sellaista vanhasta lämmitettyä versiota. Ja aika pian sen jälkeen sitten Airbus ilmoitti, että 380 tuotanto loppuu. Juuri nyt, 2024, näille koneille näyttää olevan yhä enempi ja enempi kysyntää. Näitä otetaan varastosta takaisin käyttöön, muun muassa Lufthansa, tämä saksalainen lentoyhtiö, joka on käyttänyt näitä koneita ja koronan aikaa laittoi kaikki A380 koneet säilytykseen Espanjaan sinne odottamaan aikaa parempaa, ja nyt se on tullut. Kuudes kone otettiin juuri nyt käyttöön ja tarvetta olisi useammallakin koneelle. Jos näitä olisi tällä hetkellä saatavissa, niin todennäköisesti tilauksia tulisi, mutta kysyntä ei kuitenkaan ole niin suurta, että kannattaisi tuotantoa käynnistää kokonaan uudelleen. Etenkin kun halli, missä näitä koneita tehtiin, on nykyisin otettu A320 perheen koneiden tuotantokäyttöön, koska niitä kysytään tällä hetkellä enempi, mitä tuotantokapasiteettia on.
No niin, sellainen nyt oli sitten Emiratesin A380. Ja seuraavana tässä onkin A321 Neo XLR. Siinä nousi lentoon juuri Lufthansa Airbus A321 ja tässä takana on myös A321, tosin hieman erilainen. Nimittäin tämä on Airbusin aivan uusi versio tästä jo aika vanhasta konetyypistä, jossa on uudet moottorit ja lisäksi tuolla takana on ylimääräinen polttoainesäiliö ja monia muita pieniä muutoksia, joiden avulla tämä kone pystyy lentämään sellaisia reittejä, mitä aikaisemmin tehtiin ainoastaan laajarunkokoneilla, eli siis isommilla matkustajakoneilla. Tässä penkkejä on vain 3 ja 3, businessluokassa todennäköisesti 2 ja 2, sen sijaan, että olisi jopa 9 penkkiä rinnakkain. Tätä voi pitää niin kuin huonona ratkaisuna, mutta toisaalta tilaa per matkustaja tässä voi olla jopa enemmän kuin niissä laajarunkokoneissa. Ja joka tapauksessa lentoyhtiöille tämä antaa aika paljon mahdollisuuksia valita sitä, että missä ja milloin käyttää lentokonetta. Tällä voi lentää lyhyempää tai pidempää ja tällä voi lentää kauemmaksi niin sanottuja hyvin pitkiä ja ohuita reittejä, eli sellaisia reittejä, joissa ei ole paljon matkustajia. XLR, eli siis Extra Long Range, ja niin kuin tuossa kuvasivussa olevat tarrakin näyttää, niin tällä voi lentää esimerkiksi Lontoosta Intiaan ja jopa pidemmällekin. Katsotaan, pääsisikö siellä käymään sisällä. Eipä pääse, se on lähdössä ihan kohta esittelylennolle, täytyy katsoa joskus myöhemmin uudelleen, mutta ihastellaan nyt vähän tässä ulkopuolella tätä. Siinä on rekisteri F, WXL, R, eli no yllättäen X-ray Lima Romeo puhelentorekisterissä, ja tämä kuuluu A321 Neo-sarjaan, eli uusi moottori optio, new engine option, ja se tarkoittaa näitä moottoreita, uuden sukupolven LEAP-moottoreita tässä tapauksessa. Tämä ILA ei ole ihan niin iso lentonäytös ja ilmailu- ja avaruustapahtuma kuin esimerkiksi Le Bourget tai Farnborough myöhemmin tänä kesänä. Ne vuorottelevat siis joka toinen vuosi. Sen takia koneita on hieman vähempi ja enempi tällaisia saksalaisia. Tässä on DLR, eli Saksan lentotutkimusviraston Deutsche Zentrum für Luft- und Raumfahrtin ilmailu- ja avaruustutkimuskeskuksen kone. Tässä on Cessna Supercaravan, jota käytetään tutkimuslentoihin, ja vieressä on sitten vanha tuttu MBBO-105 helikopteri. Mutta jatketaan eteenpäin, katsotaanpa pääsisikö tuolla käymään. Tämä kone tässä on Airbus A350, ja tämä on Saksan hallituksen käytössä, virallisesti siis Luftwaffen lentokone. Tällä Scholz lentelee ja muut viranomaiset ympäri maailmaa. Luftwaffella eli Saksan ilmavoimilla on peräti 5 näitä A350 koneita, ja tietysti ministerien ja liittokanselin lennättämisen lisäksi näillä voidaan tehdä esimerkiksi saksalaisten evakuointeja kaukaisista paikoista tai jopa sairaskuljetuksia, jos on tarpeen. Siinä meillä on pilatus, PC-12, potkuriturbiinikone ja PC-9 pilatuksen laitteita. Tässä on nähtävästi enempikin. Ja tämä on Beechcraft T6 harjoituslentokone. Tuolla se voi ostaa ihan itsekin, jos huvittaa, mutta enempi ne on ilmavoimia, jotka ostavat näitä koulutuskoneiksi. Ja siellä edessä pilkottaa AVAX. Käydään katsomassa sitäkin lähempää. Ja tässä vaiheessa ilmaan tuli F-35 tekemään lentonäytöstä, ja siitä tuli 2 erinäköistä haittaa. Ensinnäkin se oli varsin metelöivä, ja sen takia nauhoituksen tekeminen oli hankalaa, ja kun meteliä ei ollut, niin lentonäytöstä säestävä musiikki ja selitys
saivat aikaan sen, että tämä YouTuben algoritmi katsoi, että siinä on tekijänoikeuden alaista musiikkia ja sen takia sitä ei voi tässä käyttää, joten vain muutamia kuvia F-35 lentonäytöksestä tässä ja lisäksi muutamia otoksia tästä AVAX-tutkakoneesta, joka siis perustuu 50-luvun lopussa ensilentonsa tehneeseen Boeing 707 liikennekoneeseen. Eli vanhasta laitteesta on kyse, mutta edelleen varsin pätevästä. Ja sitten tällä puolella on pikkusen helikoptereita tässä aluksi. Siinä on entinen superpuuma Airbus H225M, missä M tarkoittaa militaria. Ja siinä on sitten H145M. Eli Airbus H-145 helikopterin sotilasversio. Ja näiden vieressä tässä sitten on kaksi koekonetta. Siinä on Airbusin erilaisia komposiittimateriaaleja testaava helikopteri, Airbusin Bioneer Labista, kuten he sanovat. Ja siellä on sitten Super Puman, tai siis H-225, siviiliversio, joka nähtävästi lentää 100-prosenttisella biopolttoaineella. No, noita tarroja on helppo laittaa. Tällaisia helikoptereita käytetään aika paljon esimerkiksi öljynporauslautoille menevässä liikenteessä. Ja jatketaan eteenpäin. Tuo äsken oli itse asiassa Airbus-helikoptereiden oma standi. Sitten tulee Airbusin sotalaitteita. Ja tämä on laite, mistä täällä on puhuttu hyvinkin paljon. Wingman, eli miehittämätön lentolaite, joka pystyy lentämään yhdessä hävittäjien kanssa tai ihan itsestään. Se on siis uuden sukupolven drooni. Tämä tässä on Eurofighter Typhoon Luftwaffen eli Saksan ilmavoimien väreissä. Ja mikä siellä siiven alla on? Tuossa siellä on Taurus ohjus, juuri sellainen, jota ukrainalaiset kaipaisivat tällä hetkellä kovasti, mutta Saksa ei ole niitä heille antanut. Sääli. Noilla tekisi hyvää jälkeä siellä rajan takana. Ja siinä lentää Airbus A400M, eli eurooppalainen strateginen sotilaskuljetuskone. Potkurikone, joka pystyy lentämään lähes suihkukoneen nopeuksilla, mutta myös laskeutumia nousemaan hyvin lyhyiltä kiitoradoilta. On se kyllä aika hurjaa, että noin iso lentokone pystyy lentämään melkein kuin hävittäjäkone. Se siis on A400M, joka tuossa lentää taivaalla. Ja kappas, tuossa on sellainen vieressä maanäyttelys. Katsotaan, jos sen sisällä pääsisi käymään. Siis kyse on isokokoisesta rahtilentokoneesta. Eurooppalainen versio Herkulekselle, voisi sanoa. Noin. Siinä on laskuteline kummallakin puolella 6 rengasta. Soveltuu myös toimintaan hiekalta ja nurmikentiltä. Ja tuolla takana itse asiassa on sen. Siellä on Herkules 730. Ja itse asiassa se on sisältä huomattavasti yksinkertaisempi. Olen päässyt jopa lentämään tällaisella pari kertaa. Mennään käymään siellä kohta, mutta katsotaan ensin, mikä tässä siiven alla on. Nimittäin tämä on kiinnostava härveli. Se on tankkauspodi. Eli tällainen on suppo, jonka kautta toiseen lentokoneeseen laitetaan polttoainetta. Toisessa koneessa on sellainen piikki, jonka päässä on venttiili ja tämä polttoaineen sisäänottoputki työnnetään tähän suppiloon, joka näyttää vähän kuin sulkapallon siltä laajemmalta
osalta, mikä se nyt onkaan nimeltään, eli tuohon laitetaan se, tämä tulee roikkumaan lennossa täällä takana, ja putki menee tästä ylös tuonne, ja sitten tuossa on kela, missä tätä polttoaineputkea on, ja että näyttää sisällä, se on tuon näköinen, ja siitä se menee sitten tuolla koneen siivissä ja siiven alla oleviin lisäpolttoainetankkeihin. Jännittävä yksityiskohta muuten tässä verrattuna Airbus A400M on se, että tässä on hieman samalta näyttävät potkurit, mutta jos katsotte tarkemmin A400M, niin siinä potkurit ovat enempi tuollaiset ikään kuin isot puhaltimet. Ne muuten pyörivät lennossa vastakkaisiin suuntiin, jotta niistä ei tule vääntöä moottoriin tai koneeseen. Ja tuolta näyttää Herkuleksen suihkuturbiini moottori sisältäpäin katsottuna. Kaksi rengasta tässä, iso ovi ja ikkunoita. Muuten Airbusissa ei ole kuin muutama pieni ikkuna. Tässä on vähän enempi ikkunoita. No ei niitä paljoa ole tässäkään. Siinä on paketti, joka voidaan pudottaa tästä lentokoneesta. Se on Gaasaan, on lähetetty tämän kaltaisia paketteja. Ja sitten mennään sisälle tähän Herkulekseen. Niin kuin näkyy, niin olennainen ero heti äkkiseltään katsottuna on se, että tässä kaikki näyttää hyvin avoimemmalta. Eli kun Airbusissa oli paneeli, joiden takana kaikki tekniikka oli, niin tässä niitä ei ole. Olemissa on omat hyvät ja huonot puolensa. Kun ne on suojattu, niin ne vaurioituvat vähemmän todennäköisesti. Kun taas tässä säästetään kenties muutama kilo siitä. Näissä penkeissä on kiva matkustaa. Laitanpa muutaman kuvan lennolta, yhdeltä lennolta, jolla olin mukana. Jotenkin tässä sisällä kyllä huomaa sen, että näitä koneita on käytetty aika pitkään. Herkules on peräisin sieltä 50-luvulta ja nyt on uusi versio siitä kyseessä, vaan uusi V-versio tästä Herkuleksesta. Hieman on pienempi täältä sisältä kuin 400 M. Tämä kyseinen Herkules muuten kuuluu Ranskan ja Saksan ilmavoimien yhteislennostoon. On pieni rahtilennosto, joka on Évreux'ssä Ranskan Normandiassa. Ja heillä on muistaakseni 4 kappaletta tällaisia koneita käytössään, jota siis operoidaan saksalais-ranskalaisena yhteistyönä. Jatketaan kiertymään nopeasti. Siinä on Tiger, eli Tiger. Hyökkäyshelikopteri. Tämäkin on, tämä on ranskalais-saksalaista yhteistyötä. On jo sieltä 90-luvulta, en ole väärin muista, mutta edelleen varsin pätevä laite. Toisella puolella on Panavia Tornado, jonka esilennosta on tänä vuonna tullut kuluneeksi 50 vuotta. Ja sen takia tämä Italian, itse asiassa ilmavoimien kone, joka täällä on, on maalattu tällaisiin juhlaväreihin ja vieressä on sitten Eurofighter Typhoon, aivan uusin versio siitä. Ja käydään nyt tuolla ihan kentän lopussa katsomassa, mitä siellä on. Tästä katsottuna siinä on ensinnäkin Bombardier Global Jet, eräs Saksan ilmavoimilla olevista VIP-koneista, maalattu Bundesrepublik Deutschland -väreihin. Ja sen takana pyrstästä päätellen on 767, eli Yhdysvaltain ilmavoimien kuljetus- ja tankkauskone, vähän samanlainen kuin täällä Euroopassa käytetään Airbus A330
liikenne lentokoneen sotilasversioita. Ne pystyvät siis kuljettamaan ihmisiä, rahtia ja toimimaan myös tankkereina. Hauskaa, siellä taivaalla nousee samanlainen kone, mutta tuo on ihan siviiliversio tästä liikesuihkusta. Ja siinä on tuo 767 sen takana tuolla noiden parakien. Yläpuolella näkyy hyvin sen tankkauspuomi. Eli tässä on tällainen iso tankkauspuomi, mutta lisäksi tähän saa myös podeja, jos haluaa. Pieniä eroja on normaaliin 767 verrattuna. Kuten esimerkiksi siiven päässä näkee, että tämä ei ole ihan standardikamaa. Nämä koneet ovat siinä mielessä jänniä, että siis näitähän tekee Boeing. Tämä on Boeing 767 koneeseen perustuva lentokone. Ja aikanaan, kun Yhdysvallat tilasi näitä koneita, niin tarjouspyyntö lähetettiin myös Airbusille. Tai itse asiassa Airbusin ja yhdysvaltalaisen, oliko se Lockheedin, kollaboraatiolle. Mutta heitä ei kutsuttu edes haastatteluihin, eikä projekti mennyt eteenpäin, vaikka A330 on numeroiden mukaan parempi ja olisi ollut edullisempikin, mutta se ei ollut amerikkalainen. Yhdysvaltain ilmavoimat selvästikin halusi tilata amerikkalaisia, ja kyllähän tässä on selvä tällainen työvoimapoliittinen asia myös, nimittäin ellei ilmavoimat olisi tilannut näitä koneita, niin 767 koneiden tuotanto olisi päättynyt ja olisi mennyt todennäköisesti työpaikkojakin siinä yhteydessä sitten. Ja koska kyseessä on Boeing, niin tietysti tämänkin käyttöönoton kanssa on ollut aika tavalla hankaluuksia ja se on tullut Yhdysvaltain veronmaksajille todella kalliiksi tähän mennessä. Tämä laite tässä, C-17A, eli tämä on alkuperin McDonnell Douglas-yhtiön tuote, nykyisin tämänkin on Boeingia. Tämä on A400M ja Herkulista suurempi kuljetuskone. Näitä Yhdysvallat käyttää hyvinkin paljon. Ja tällaisella pystyy lentämään kätevästi mantereelta toiselle. Aika ylvän näköinen kone kyllä se on. Ja kun katsoo tuolla alhaalla, niin siinä on iso ja tukeva laskuteline. Ja tässä vieressä on taas yksi Boeing. Tämä on 737 lentokoneen pohjalta tehty Poseidon merivalvontakone. Tekstin mukaan tämä on tänne lentänyt Floridasta, Jacksonvillestä. Ja selvästi 737 NG-sarjaan pohjautuu tämä kone ja näitä käytetään aika monissa maissa nykyisin. Tämä korvaa vanhan Orion merivalvontakoneen. Ja kun tästä lähdetään takaisinpäin, niin siinä on F-16 hävittäjä, Yhdysvaltain ilmavoimia. Kaksi kappaletta sellaisia. Näitä toivottavasti saadaan hyvinkin pian Ukrainan käyttöön. Ei näitä yhdysvaltalaisia, mutta esimerkiksi hollantilaisia ja norjalaisia. 16 koneita sinne on luvattu. Sen jälkeen on sitten Apache, joka on Yhdysvaltain tällainen rynnäkköhelikopteri. Alla on siellä aika järeä konekivääri tässä näin. Ja vieressä on sitten Black Hawk Sikorskin, myös aika klassinen helikopteri, joita Yhdysvallat käyttää hyvinkin paljon. Tämä nähtävästi on Medevac-versio, eli tarkoitettu loukkaantuneiden evakuointiin. Siinä NH-90, Suomestakin tuttu helikopteri. Siitä sitten toinen versio, tämä on enempi meriversio, eli merivoimien käyttöön tarkoitettu. Ja sitten on toinen Tiger, rynnäkköhelikopteri, kaksipaikkainen kopteri, ja siellä on oikein perässä Tigeri, kuviointiakin. Ja siinä EC-135, eli nykyinen H-135 Heavy-helikopteri. Ja siinä on hyvin todennäköisesti 145 H-145 koneen. Militaariversio tässä tapauksessa pelastusvarustuksessa ja värityksessä. Tuo ei taida lentää, joten en kiinnitä siihen sen enempää huomiota, paitsi että näitähän toki tarvitaan, kun helikoptereita ja lentokoneita huolletaan. Ja siellä taas sitten H-145
Tästähän oli jo kuvia tuonne päin mentäessä Sikorskis CH-53. Ranskas kuljetushelikopteri. Kappas täällä sisäpihalla on myös muutamia koneita lisää. Tässä on Dornier 328, joka on DLR:n koekone. Tällä tutkitaan päästötöntä lentämistä, tai no, lähes päästötöntä. Ja tämä tässä siis on Dornier 328, saksalaisvalmisteinen lentokone, joita ei enää valitettavasti valmisteta, kuten ei myöskään tuota tuolla toisella puolella, jos katsotaan tarkemmin, niin siellähän on Dornier 228. Tämä konetyyppihän on jo vanha. Suomessahan Rajavartiolaitoksella on muutamia tämän konetyypin koneita käytössäänkin, mutta nyt tuotanto käynnistetään uudelleen, koska tämä on todella hyvä lentokonetyyppi. Näin, tässä pikainen katsaus tähän maanäyttelyyn, staattiseen näyttelyyn, niin kuin sanotaan täällä Ilassa tänään torstaina, jolloin periaatteessa on vielä ammattilaispäivä. Mutta täällä selvästikin on myös muitakin kuin ammattilaisia, kenties tulevia ammattilaisia. Näyttää siltä, että täällä on aika paljon opiskelijoita esimerkiksi paikalla. Nuoria on runsaasti. Tämä staattinen näyttely, niin kuin tätä sanotaan, jatkuu tietysti viikonloppuna yleisöpäivienkin aikana, mutta tämä pikkuisen vaihtuu silloin ja tänne tulee enempi yleisöä kiinnostaviakin lentokoneita.